vamos, mikä keli taas. Huhhuh, onpa hienolla soitella menemään. Kahtokaa tämänkin tien. Siitä niin. Pikku hiljaa huristella menee. Niin joo, oli hyvä keli. Miten Juman kautta muuttui näin nopeasti keli? Häh? Come on. Mutta kohta tuosta korttijutusta lisää. Meikäläisellä on ollut aina vähän tuskia ostaa niin kuin ylipäätään itselle varsinkaan niin kuin jotta vaatteita tai jotain niin kuin tämmöisiä juttuja. Niin toi kortti on vähän helpottanut siihen ostamiseen. Ja, tai siihen ostamisen tuskaan niin sanotusti, että kun rahaa pitää kuluttaa. Mutta kyllä mä oon niin kuin pystyn niin kuin jo... Niin. Otellaan kohta lisää. Mennään ekana salille. Vaikka on lepoviikko menossa, niin käy vähän nopeasti ottamassa PTV-kymillä vähän kyykkyjä. Eilen käytiin tekemässä penkkiä, voisin laittaa siitäkin tähän videolle pätkän. Mulla lepoviikon kunnias, mä oon käynyt ottaa vähän niinku semmosia kovia ykkösiä. En nyt ihan PR oo ottanut, mutta ei paljon toisinkaan. Penkissä kuluki eilen kovasti. Mutta kahtoko tää keli, nyt paistaa sitten aurinko. Joo, semmoista. Mutta näihin ostotuskiin tulee sitten tällä videolla lisää juttua, mutta niin. Mä tykkään autoista ja mä ajattelin, että minun oma Mersu on ihan hieno, mutta kahtokaa tuon vieressä oleva. Okei. Sä oot silti hieno mun mielestä. Mennään salille. Ja sitten päivän reinin kimppuun. Siitä otetaan vähän kuvaustelinettä mukaan. Tänään tosiaan kokeillaan tehdä kyykky. No, varmaan tulee ennätys, kun en ole ikinä kyykenyt yli saalla 10 kilolla. Mutta tänään tosiaan yritetään sitten rikkoa ainakin se. Ja kyllä mä uskon, että se menee heittämällä yli. Mutta tässä otetaan vähän alkulämpöjä ja aloille, että ihan vähän paikat auki. Sitten lähdetään rykimään. Siinä on semmoinen 120 kiloa tällä hetkellä tangossa. Tuosta tätä alkuvenytykset, eli tämä on jo minulle henkilökohtaisesti uusi PR, koska mä en ole ikinä kyykännyt isolla painolla. Ei ole oikein riittänyt rohkeutta tähän kyykkäämistouhuun, mutta pikkuhiljaa ruvetaan tutustumaan tähän kyykkymeininkiin niin sanotusti, että kyllä mä kyykkysarjoja on tehnyt semmoisella 90 ja 80, mutta nyt sitten tärräytellä isommalla 120. Se oli kevyt. Se oli kevyt suoritus. Sitten lähdetään kahtomaan. Tässä tangossa taitaa olla tällä hetkellä 130 kilo sieltä, niin olisi voinut ehkä vähän syvemmällä käydä, niin otetaanpa homma uusiksi. Sitten lähdetään. 135. Tämä on jo ihan meikäläiselle niin sanotusti kova suoritus, kuin entinen PR oli 110, kun jo päässyt testaamaan. Mies valmistautuu, puhaltelee. Katsotaanpas kuinka käy. Sinne se tanko asettuu selän taakse. Ja no niin, Niko, come on. Nyt pitää näyttää, kuinka rauta liikkuu. Siitä lähdetään kyykkäämään. Sinnehän sitä ukko menee tonttia ylös tulla. Se oli kevyt. Mutta tällä erää jätetään sitten 135, niin se 140, mitä mä luppailin keväällä, niin annetaan hautua asian niin sanotusti. Sitten loppuu venyttelyt. Yritän tehdä parhaani. Täällä paistaa aurinko. Nyt on taas niinku kesäkeli. On tää Suomi erikoinen paikka. Herra Jumala, täällä seilaa nää kelit. Nyt lähdetään kruisailemaan kotia kohti. Herranen aika, mikä keli. Minähän on nyt ihan taivastelijana täällä. Joo, laitetaan puhelin tuohon noin, niin joristaan ihan nopeasti tuosta meikäläisen tavallaan lepoviikosta. Ja minkä takia lepoviikko on tärkeä, niin se on äärimmäisen tärkeä sen takia, että meikäläisen kroppa lähtee pallautumaan. Jaha, tuossa menee entinen työkaveri, mennyt nopeasti käsi pystyy. Noin. Morjestettu, hoidettu tavallaan työtehtävä samalla siinä. Mutta joo. Niin, lepoviikko on tärkeä, että kroppa pallautuu. Jos mä vien koko ajan, niin kuin nyt mä oon rennut 8 viikkoa yhtä putkeen, en tiedä onko liian pitkä jakso vai ei, mutta niin tosiaan välillä tarvittaa semmonen hetki, että meikäläinen on niin kuin tavallaan viikon ihan levossa, koska jos mä en ole levossa, kroppa ottaa sen levo. Eli käytännössä sattuu joku loukkaantuminen, tai sitten käy niin tyypillinenkin asia meikäläiselle, että tulee kippeeksi. Ja kukaan nyt haluaisi olla kippeinä, koska se ei ottaa sitten leppäämistä ja sun kroppa ei pallaavu sitä reenaamista sen takia. Mutta meikäläisellä tällä lepoviikolla on tarkoitus niin kuin keskittyä aerobisseen, venyttelyyn ja sitten just siihen, että näen mikä meikäläisen lähtötaso, mitä mä lupasin tulla olikohan se viimeinen sen YouTube-video vai sitä edellisin? Sitä edellisin YouTube-video lupasin sen, että meikäläinen asetti itselle ne haasteet. Eli saan 20 kilon penkki keväällä, sitten saan 40 kyykky. No sitä näyttää olevan tosi lähellä, kun tänään kulki noin hyvin kyykyssä. Varmaan itse asiassa se olisi mennyt tänään rikki, jos vaan olisi pää kestänyt. Mutta en halunnut ottaa nyt mitään riskejä, kun tosiaan on lepoviikko. Ja tällä viikolla otetaan vielä mave. Minä teen näistä kaikista vielä sitten erikseen seuraava video, missä näette niin kuin kaikki suoritukset, niin kuin mave, kyykky, penkki. Mutta joo, semmoista lepoviikkoa nyt meikäläinen viettää. Ja
kaikille suosittelen, ketkä reenaa salilla tai aerobista, niin välillä pitää myös antaa itselle aikaa ja tavallaan kotona olla ja nauttia niistä hetkistä. Niin, näin se vaan on. Koska sitten taas kun menet sen salille, niin sulla on raivo päällä. Tai raivolla tarkoitan sitä, että niinku oikeasti on hyvä fiilis. Haluat niinku paineen tunteen lihakseen ja haluat, sä nautit siitä reinaamisesta. Mutta joo, hyvää kevättä kaikille. Nyt siirrytään sitten seuraavaan aiheeseen pariin. Voi aloittaa itse asiassa suoraan selittämään, mitä tässä video alussa sanoi, että kun meikäläisellä on ollut aina paineita tuon rahan käyttämisen suhteen, että en ole halunnut tuulata rahaa. Ollut aina ulkomies, varsinkin silloin nuorena poikana, kun olin tyyliin 10-20. Nykyään en sitten niinkään nuuka, että osaan käyttää rahaa, mutta kyllä itselle, niin kuin olette varmaan meikäläisten videoista huomannut, niin harvemmin uusia kutteita näkee, eli niin kuin uusia vaatteita. Pitäisi varmaan niitäkin ruveta hommaamaan. Tai sitten jos on joku hyvä yhteistyö, nyt ehkä on tulossa semmonen kiva yhteistyö itselle, minkä kautta sitten saa vaatteita, niin ei tarvitse niitäkin sitten ostella. Mutta joo, siitä sitten myöhemmin lisää. Se itse asiassa hyödytti siitä työkin, ja siellä on sitten ihan laatuvaatteita. Että ollaanpa sitä asiaa sitten kuulolla. No niin, tässä on sitten helpotus kaikille rahan käyttämistä varten. Esimerkiksi kun mä käytin nytten tuossa autohuollossa, niin mä sain ihan järjettömät cashbackit, koska tämä punainen kortti, niin antaa mulle 2% ihan mistä tahasta osto. Onko sitten ruokaosto, onko sitten vaateosto, olkoon sitten vaikka reissu tai mikä, niin tällä kortilla saat niinku takaisin itselle. Tai se, että saa rahaa, vaan saatte CRO:ta, eli kryptokomi omaa rahaa. Mutta kun mä haluan kerätä tätä kryptokomi omaa rahaa, koska mulla on uskomus tähän lafkaa, että se tulee nousemaan tosi korkealle ja sitten tavallaan se CRO-arvo tulee nousemaan, niin tällä on hyvä kerätä sitä. Ja mä laitan teille linkin tuohon alapuolelle. Työ saatte kryptokommiin $25 aloitusrahaa ja mä oon kokeillut, että toi toimii, koska mun 3 ystävää on saanut siitä sen raha ja minun puoliso on saanut siitä sen aloitusraha. Ja sitten, millä te hyödytte tämän kortin? Elikkä teidän pitää ostaa 350 CRO:ta, työsteikkaatte sen ja sitten teillä on 6 kuukautta tavallaan se raha, se 350 lukossa, mutta työ saatte sinä aikana jotain kortin käyttöön ja kaikki ne edut. Tällä on ilmainen Spotify, mutta sitten jos haluaa sitten yhden tason ylemmässä, siinä on sitten ilmainen Netflix, mikä on taas sitten minun tavoite. Ja minä kerään tälleen ostelemalla sen 3500 € kassaa, että no en mä ehkä silleen pysty saamaan sitä kassaa. Varmaan jonkun laittua vähän lisää myös omaa rahaa, mutta niin, sitten mä saan kaikki vielä paremmat edut. Tämä on helpotus meikän nuukuutta vastaan, koska ihan oikeasti tämä on järjettömän ihana järjestelmä, niin kuin toi S-etukortti. Saatte takaisin rahaa siitä. Vamos. Kiitos. Mutta kiitos, kun katsotte videon. Tilatkaa kanavia ja tykätkää tästä videosta. Minä lähden nyt käymään tuolla S-kaupassa. Mutta jos tulee teille semmoinen kipinä, että te haluaisitte tuon kryptokomin kortin, että tekin saatte joka ostoista, niin käyttäkää tosiaan tuon mun linkkiä, niin saatte vähän aloitusrahaa sinne. Ja jos sitten tulee jotain kysyttävää, niin heittäkää vaikka Instagramissa Nikolesisi5 jotain viestiä, niin mä voin laittaa sinne erikseen vielä sen linkin ja auttaa teitä alkuun. Joo. Sijoittaminen on aina järkevää. Ihan oikeesti. Olkoon sitten kyse asuntosijoittamisesta, osakesijoittamista, rahastosijoittamista, kryptosijoittamista, mutta niissä pitää aina käyttää järki mukana. Niin kuin mä tiedän monia tuttuja, jotka on laittanut 10 kryptoihin johonkin lottolappuun ja sitten se on hävinnyt se 10, että se ei voittanut mitään, koska yksinkertaisesti se on lähtenyt uhkapellaamaan. Mutta tuolla kryptokomissa on sinänsä aika varmoja kohteita, ne on yleensä aika tarkastettuja, että ette todennäköisesti häviä koko summaa niin kuin ainakaan hirveän nopeasti. Toki en mä tiedä, minkälaista tämä markkina tällä hetkellä tulee olemaan ja minkälaista karhumarkkina se tulee olemaan, mutta tuo on ainakin ihan turvallinen alusta.